Arkeologi käyttää inventoidessaan monenlaisia kulkupelejä, tyypillisimmin kuitenkin autoa ja polkupyörää. Pomarkun inventoinnissa on mahdollista käyttää myös resiinaa. Mennäänkin siis tänään tutustumaan yhteen muinaisjäännökseen, joka löytyy aivan Pomarkun rautatien vierestä. Jatkamme tänään Pomarkun arkeologisen inventoinnin merkeissä. Viime kerralla tutustuimme Patakosken kivikautiseen asuinpaikkaan Honkakoskella. Nyt on aika siirtyä aikakausissa eteenpäin ja tutustua Pomarkun pronssikauteen. Pomarkun alueelta tunnetaan kaikkiaan 8 pronssikautista röykkiötä, eli kivistä kasattua hautarakennetta. Tällaiset hautaröykkiöt saattavat sisältää rakenteita, kuten kylmämuurattuja seinämiä tai paasiarkkuja, joiden kätköihin vainajan jäänteet on taannoin haudattu. Päältäpäin röykkiöt tyypillisesti näyttävät kuitenkin varsin yksinkertaisilta kivilatomuksilta, eikä niiden merkitystä olekaan aina osattu ymmärtää. Ehkä tästä syystä monissa Pomarkun röykkiöissä voidaankin havaita moderneja kaivelemisen jälkiä. Tänään suuntaamme metsän kätköissä sijaitsevalle Alanissin röykkiölle. Röykkiöllä ei ole poikennut arkeologia lähes 60 vuoteen, joten tavoitteenamme onkin selvittää, onko kohde säilynyt aina näihin päiviin saakka. Kuten mainittua, tällä kertaa matkan teko tapahtuu resiinalla, jonka saimme käyttöömme Satakunnan elämysrautatieltä Pomarkun rautatieaseman kupeesta. Päästiin resiinalla aika lähelle, mutta vielä on pieni kipuaminen. Tuolla ylhäällä Kukkulan laella pitäisi löytyä pronssikautinen röykkiö. Käydään katsoa, minkälainen röykkiö meillä on siellä vastassa. Kyllähän täältä lopulta löytyy ihan komea röykkiö. En tiedä, kuinka se sinne kotikatsomon puolelle välittyy, mutta tässä takanani on tämmönen sammaleen ja jäkälän peittämä latomus, joka oletettavasti on siis pronssikautinen röykkiö. Ja itse asiassa on myös aika suuri. Se ehkä korkealle kohoa, ehkä paikoittain metrin vähän päälle. Mutta kun katsotaan tuonne toiseen suuntaan, toiselle puolelle, niin kyllä tässä halkaisijaa semmoinen 12 metriä kuitenkin tulee. Eli aika monta kivikerrosta, aika monta kiveä on tähän ladottu. Onneksi me ei lähdetä sitä nyt tällä kertaa tässä ainakaan omin hartiavoimin tutkimaan. Se vaatisi tarkemman tutkimusluvan, isomman porukan ja enemmän aikaa. Nyt vaan havainnoidaan tätä röykkiötä, siinä mahdollisesti näkyviä vaurioita, ympäristötekijöitä, valokuvataan, otetaan koordinaatteja ja niin poispäin. Ehkä sitten jonain kauniina päivänä tämäkin röykkiö tutkitaan ja selvitetään, onko se pronssikautinen hauta vai mikä se sitten mahdollisesti on. Mutta mennään me katsomaan vielä vähän tarkemmin, mitä tuota röykkiön kätköistä meille tänään paljastuu. Lähtökohtaisesti en suosittele kiipeämään röykkiöiden päälle. Sen lisäksi, että voitte vaurioittaa omaa nilkkaanne, niin nämä kivethän, mitkä täällä on paikoin irrallaan. Ja siinä, jos ihminen toisensa jälkeen käy näille kipuamassa, niin vähitellen se korkeuksiin kohoava röykkiö muuttuu lättänäksi kuin pannukakku. No nyt olen itse tekemässä tarkastusta, joten tulin tänne vain havainnoimaan, onko täällä havaittavissa jotain rakenteita tai vaurioita tai muuta. Ehkä ensimmäisenä täällä silmään pistää tämmöiset painanteet, missä itsekin parhaillaan istun. Näitä on täällä röykkiön laella 3 kappaletta. Ja nämä ovat hyvin tyypillisiä pronssikautisille röykkiöille ja näille painanteille on esitetty monenlaisia syitä. Niistä ensimmäinen on se, että ehkä näiden röykkiöiden sisällä on ollut jonkinlaisia kammioita tai sitten orgaanista aineesta, joka on sitten lähtenyt hajoamaan ja tuhoutumaan, tai sitten tämä kammio itsessään on romahdellut ja tämä röykkiö ikään kuin romahtanut sisäänpäin, jolloin tähän päälle on tämmöisiä vajoamia päässyt muodostumaan. Toinen esitetty syy on ryöstely, ehkä jo pronssikaudella, jos naapurin hautaan asetetaan miekka, niin voi olla, että yön pimeinä tunteina se miekka sieltä haetaan koristamaan pikemminkin omaa majaa. Ja tätä ryöstelyä on varmasti jatkettu myös sitten rautakaudella. No kolmas ja ehkä se kaikkein todennäköisin tai ainakin yleisin syy on sitten historiallisen ajan maankäyttö. Tässäkin lähellä ehkä kuulette, tuolla menee maantie ja äsken mentiin rautatietä pitkin. Muutakin täällä Pomarkussa on rakennettu historiallisen ajan saatossa. No,
historiallisena aikana, kun jotain rakennushanketta pistetään käyntiin, niin tämmöiset kivikasat nähdään pikemminkin raaka-aineena kuin tämmöisinä arvokkaina ja säilytettävinä muinaisjäännöksinä. Ja monet Satakunnan pronssikautisista röykkiöistä onkin kadonnut juuri tämmöisten rakennushankkeiden yhteydessä. No, onneksi tilanne on muuttunut jossain määrin. Toki näitä edelleen vaurioituu myös ihan vahingossa. Ja sen takia mekin pyritään aina tiedottamaan näistä röykkiöistä ja muinaisjäännöksistä. Eli jos täälläkin alueella on maankäyttöä, metsänkäyttöä, jotain muuta kuljeskelua, niin nämä röykkiöt sitten toivottavasti saavat säilyä rauhassa ja myös tuleville sukupolville. No nyt kun katselen tässä ympärilleni, niin ei täällä nyt tämmöisiä moderneja tai viime vuosikymmenten vaurioita kyllä näy. Ehkä seuraava uhka, mikä tällä röykkiöllä on nämä puut, sillä täälläkin huomasin, että paikoin käy tuuli ja ennemmin tai myöhemmin korkeaksi kasvavat puut kaatuvat tuulen seurauksena ja osaatte kuvitella, että ne puiden juuret vetää sieltä röykkiön rakenteita ulos ja tämmöisiä samanlaisia vajoamia saattaa sitten syntyä ihan siitäkin syystä tai tuo kiviaines lähtee valumaan tuonne alarinteeseen. Mutta seuraavan kerran, kun tässäkin hakkuut on, niin varmaan nämä puut sitten tästä poistetaan. Nämä nyt ei vielä mitään kauhean isoja onneksi ole, mutta kuitenkin. No, hieno röykkiö kyseessä, ei mitään muita selkeitä rakenteita, tai sanotaan, että ei mitään rakenteita. Voi olla, että tuolla kivien kätköissä tosiaan meitä odottaisi paasiarkku tai joku muu vastaava rakenne, mutta se jää odottamaan, jos ja kun mahdollisesti joku arkeologi tulee tänne tutkimuksia toteuttamaan. Se ei kuitenkaan tapahdu tänään. Minä jatkan matkaa Resiinalla seuraavia kohteita kohti ja palataan mekin taas arkeologian merkeissä. Moro!